No niin. Huominen kalareissu häämöttää. Tänään tehdään eväät. Tää on hyväksi todettu 80-luvun ostettu terästermospullo. Ja tätä ei tarvi edes lämmittää, kun teen tämän laittaa sinne. Mitäs se kello nyt on? Kello tulee 4:30 vasta illalla. Mut huomenna aamulla vasta lähetään. Tää on mun tapa hoitaa tää homma. Kaksi, neljä, kuusi, kahdeksan. 10 palaa sokeria. Teepussi. Korkki kiinni. Muki päälle. Ja odottaa huomista. Vähän tuli sotkettu näköjään. No, mutta nive teetä. Sitten mä tein niin paistettu kananmunaa leipien väliin. Se miksi tässä on näin perkhaleesti. Niin. Tää pussillinen aamukola. Seuraavat pussilliset on silleen, että tää sopiva kokoinen satsi ottaa siihen kelluntarenkaan taskuun siihen kyynärpään alle. Eli pari leipää, tommoset nippu. Ja mulla on evästä aina sen verran, että jos nyt sattuisi jalka kramppaamaan, myrsky nousemaan, kellotarenkas puhki, airo poikki, mitä tahansa, niin mulla ei ole silleen evät loppu, kun ollaan rannassa. Yleensä mä syön sit yhden pussillisen, kun mä tuun auton kotiin, mutta se on se syy, miksi mulla on hyvin paljon evästä. Et jos sattuu jotain, niin mä en näe nälkää siellä. Mä pärjään seuraavan yönkin, jos vaan tarve vaatii. Mut tosiaan, aamupala. Parisetti noita teitä limppaan tuolla. Suklaalevy on vielä matkas mukana. Homma pulkas. Käydä kattoo vähän tallista. Et kaikki romut tuli mukaan ja sille. Joo, morjettis taas. Jee, jee. Eli huomenna olisi tarkoitus lähteä sitten niinku vähän polskuttelemaan, niin tässä katselin vähän tavaroja valmiiksi. Täällä on ylimääräiset perhot, puukkoa, vessapaperia, kalastaja, ensiapulaukku ynnä muut. Sinne tulee sitten vielä evästä rannassa. Mut käydään nää tälleen läpi, kun pakataan auto. GoPro rintatelineellä. Aamulla jos on pimeä tai illalla jos on pimeä, käden ulottuvilla, taskulamppu. Käsien pyyhettä liina kun räplää niiden kalojen kanssa, niin on ihan kiva, ettei ole kaikki paikat ihan limaas eikä haise, kun tulee kotiin. Muovikassei, syystä pilkku, että jos kala on huonosti kiinni tai silleen rupeaa vuotaa verta, niin se täytyy ottaa evääksi. Aika paljon uusia perukkeja valmiina, puntarit, strippaushanskat. Varastrippaussuojat, mittalautaa jos tulee ennätys, puntari, pussit, pappi, rengas kaikki ne tarpeineen, räpylät, pumppu tietysti, pari vapaa, eli pari settiä valmiina. Ja tässä on sitten tää on hyvä pukeutumisalusta, siinä missä istutaan. Ja sinne mä katsoisin kaikki vaatteet, että ton verran sitä vaatet tulee pistetty päälle, että ollaan kuin miselin miehellä. Ja toi toinen vanha auto taka-alusta, niin se menee sinne autoon, että kun pakkaa tavarat takaisin märkänä, niin sitten vesi valuu kaikki sinne. Että ei koko auto kastu, vaan hallitusti se vesimäärä, mikä sinne valuu autoon, niin se on hallittavissa. Katsotaan, kuinka pitkä tästä sitten loppuviimein tulee, mutta tämmönen pikainen. Mä heitän tämmösiä pikaisia pätkiä aina sitten, niin päästään katsomaan, millaista tää touhu oikeesti on. Lähdetään vesille, mitä kaikkea se vaatii. Huomiseen! Jees, eli mitä muuta tässä aamupalalla kattellaan, niin sääennustetta, sadetutkaa. Sitten me katsotaan.
meriveden korkeutta, tehdään vielä viimeisiä säätöjä, jos on tarve kala paikalle tai paikan valinnan takia. Ja muutenkin katsotaan päivän uutiset ja tosiaan lopullinen päätös tehdään tuolla matkalla, että paljonko tuulee. Nythän me nähtiin aamulla, että 7 astetta oli plussaa ja meriveden lämpötilaa. En sitä ole jaksanut katsoa, mutta se on siellä 10 huitteessa tällä alueella, Lounais-Suomen alueella. Ja kamat on autos, eväät on tehty, syödään aamupala ja niin sitten mä lähden hakemaan kaveria tuolta kyliltä ja sen eväät matkalta ja sitten lähdetään tuonne Kustavi Taivassalo, mikä sitten päätetäänkin tuossa matkalla sitten paikaksi. Lähdetään polskuttelemaan. Nähdään rannassa. Tai matkalla itse asiassa. Matkalla nähdään edestä ja sitten nähdään rannassa. No niin, täällä sitä sitten mennään. Lähdetään saaristosta ja ajetaan kylän läpi ja sitten ajetaan hyvinkin pitkä matka sitten taas ja päästään taas toiseen saaristoon, mutta tämmöistä pätkää tässä rakennellaan pikkuhiljaa. Tää oli Hirvensalosilta ja katsellaan jossain vaiheessa lisää maisemia. Morjattas taas! Ei, aika huonosti. No joo. Noni. Harrin kamatto autos. Sitten lähdetään kohti Mä päätin, että mennään Kustaviin ja katsotaan löydetään me paikka ja päästään vesillä. Jep jep. Noni. Täällä sitä taas työnnetään vähän kovempaa kuin tuolla keskustassa, mutta puolen tunnin päästä ollaan rannassa. Silloin nähdään seuraavan kerran. Toivotaan nyt, että ei tässä puolen tunnin aikana tule poikittaisi liikennettä näitä peuroja tai hirviä. Aurinko on kerennyt nousee ja valosaa, niin kerätään rannassa katsoa kaikki romut valmiina, niin näkee. Ei tarvi ottaa lappua käytellä ainakaan aamulla, kun laitetaan romut valmiina. Ei mitään, nähdään rannassa. Morjentes. Se on morjentes. Rannassa ollaan ja ruvetaan purkaa autoa ja pumppaillaan renkaat täyteen ja hoidetaan homma ja lähdetään vesille, mutta otetaan tähän tämmönen pitempi pätkä, niin näette ton, voitte katsoa kellosta sit ton pumppauksen ajaa ja niin poispäin. Vavat vettä ja tossa tuo pukeutumisalusta ja tuossa näette ton pyyhkeen täällä alla, niin ton kanssa sitten kerätään ylimääräiset vedet, jos noi renkaat ja romut on märki, niin ei sitä suolavettä mene tonne autoon ja sille. Noin, auto on tyhjä ja ruvetaan pumppailemaan. Ja niin kuin näette, niin mulla on toi jakkara tuossa suht täytenä, että sinne ei tarvitse hiukan pistää ilmaa lisää. Let's go.
äänestäkin sit kuulee, että kun se rupeaa täyttyä, niin... Tää rengas saa olla aika kova. Pienempi, toi äsken oli se isompi. Ääni muuttus taas. Aika hyvä. Noin. Rengas täynnä. Sitten ruvetaan pukemaan ja ladataan rengas täyteen ja lähdetään vesille. Ei ollut kuin kaksi peuraa. Toinen meinas tulla tuossa 100 metriä ennen maaliin konepellillä, mutta tuuri kävi. Toivotaan, että nyt saadaan kalaa edes.